Sitten mennään ensimmäiseen varsinaiseen niin kuin, aiheeseen tai kysymykseen. Eli nyt sitten kun mietitään sitä ajamisen muutosta ja sitä, että millä tavalla me voitaisiin, niin kuin, mitä me voidaan tehdä, niin aika useinhan se tulee siihen, että no hei, uuden auton ostaminen, se on kuitenkin kallis investointi. Tai se voi olla niin kuin, että se tuntuu jotenkin isolta, jos se on vaikka 10 000 enemmän kuin normiauto, tämmöinen uusi vähäpäästöinen auto. Tai sitten mietitään niin kuin aika pitkälle se investoinnin kautta, vaikka niin kuin tästä graafista nähdään, joka on tuolta Tilastokeskuksen sivuilta vuodelta 2012 on toi viimeinen käppyrä, eli tuossa sinisellä on ajoneuvon hankinta, kustannus kotitalouksissa keskimäärin. Sitten on ajoneuvon käyttö, kustannus on tuo vihreä osa, eli aivan yhtä suuri osa. Ja sitten vielä punaisella kuljetuspalvelut, niin kuin vaikka joukkoliikennekustannukset ja tämmöiset, mihin ihmiset rahaa käyttää. Niin tuleeko, tai tavallaan kun sitten jos vaihtaa nyt vaikka mihin tahansa näistä vaihtoehdoista, niin tyypillisestihän niiden käyttökustannukset on kuitenkin pienemmät ja sitä kautta pystyy saamaan niin hyötyä. Niin kysymys kuuluu, että tuleeko nämä hinnat säilymään edullisempina? Onko se niin kuin tavallaan semmoinen varma ratkaisu nyt sitten vaihtaa vaihtoehtoiseen käyttövoimaan? Miltä se tulevaisuus näyttää, jos mennään käänteisestä järjestyksestä? Joo, no kyllä mä uskon siihen, että ilmastonmuutoksen myötä kehitys tulee menemään siihen suuntaan, että saastuttaja maksaa aina enemmän. Että se on mun mielestä hyvä periaate, mikä pitäisi ohjata tavallaan sitä poliittista päätöksentekoa ja sitten toisaalta heijastua sinne auton ja liikennevälineiden hintaan myöskin. Eli paljon puhutaan tietysti siitä, että tavallaan se polttoainekustannus on merkittävä tekijä ja merkittävä tulonlähde myöskin valtiolle tällä hetkellä. Sähköautossa sitä bensaa ei kulu, mutta tavallaan silloin varmastikin jatkossa tavallaan se tulee siirtyä esimerkiksi tavallaan sitä käytön tai polttoaineverotusta enemmän siihen käytön verotukseen, mutta joka tapauksessa suhdeluku niin päin, että saastuttajalla se auto on kalliimpaa aina. Et siinä mielessä uskon siihen kestävään ratkaisuun. Ja esimerkiksi sähköautolun kohdallahan se, jos lataa kotona, niin energiakustannus on semmoinen 2 € 100 km tällä hetkellä. Ja huoltokustannuksesta joku esimerkki, kollega kävi huoltamassa 30 000 km huollon, niin 160 €. Ja siihen taisi sisältyä auton pesu. Raitisilmassa suodatin ja jarruneste vaihdettiin. Ja tämä kuvaa hyvin sitä sähköautolun edullisuutta. Siellä on parikymmentä liikkuvaosaa, kun polttomoottorissa on 2 000 liikkuvaosaa. Niin tämän kautta tavallaan se käyttö tulee halvemmaksi. Ja sä näet, että nämä kustannukset ei tule kasvamaan merkittävästi jatkossa vai? Siis se huoltokustannus on joka tapauksessa halvempi. Siellä on niin paljon vähemmän kuluvia vaihdettavia osia. Aivan. Taas niin kuin energiassa, niin jos katsoo globaalisti, niin aurinko- ja tuulienergia tulee kasvamaan. Ja sen myötä tavallaan se, mä uskon, että se energiakustannus tulee myöskin siellä sähkön puolella olen niin kuin järkevä. Jos palataan tuohon vielä myöhemmin. No kyllä ennusteet aika vankasti näyttää, että varsinkin aurinkoenergia, mutta myöskin tuulienergia hinta on tullut radikaalisti alas. Se on tällä hetkellä jo valtaosassa maailmaa edullisia sähköntuotantomuotoja, ei koko energia. Ja meillä tietysti se on vähän tyyriinpäin, mutta kyllä se meilläkin tulee alas. Niin kyllä sitä kautta se sähköauto ja sähkökäyttö tulee olemaan tällä puolella edullisempaa. Mutta täällä on tietysti monta palaa ja monenlaisia autoja ja liikennettä. Jos yksi on se, että mä luulen, että me joudutaan jonkinnäköisiin säädöksiin tai hintavirtaan, joka tapauksessa automäärä ikinä teistä kukaan yhtenä ajaa aamu 6 tai 7 tai 8 välissä Helsingin keskustaa. Ja miettikää, kun laittaa monta autoa jonoon ja väestökasvua. Niin tämä ei voi olla se ratkaisu, eli meidän pitää lisätä joukkoliikennettä ja täysin junaa ja sitten Helsinki-Tallinna-tunneli ja kaikki tämä. Niin ihan massiivisesti tämä ilmasto ja muun kannalta, ja se pitää olla suhteellisesti tietysti edullista ja edullisinta. Niin tämä on varmaan yksi juttu. Sitten se toinen juttu on varmaan nämä sähköautot. Sitten on varsinkin raskausliikenteen suojustella biodieselillä puolensa. Se ei varmaan nyt ihan äkkiä, jos on parempi ekspertti, niin ilmaiseksi tulee sekään puoli, että se hintataso sitten pysyy jossakin, missä pysyy.
Mutta sitten näissä vanhoissa autoissa biokaasu ja kaasu tulee olla. Ja sillä mun mielestä valtio kannattaisi vähän subventoidakin sitä, että konvertoitaisiin nämä vanhat autot, joita on liikenteessä aika paljon, ne 5 tonnin autot, niin kaasuautoiksi saataisiin jakeluverkkoja ja myös kaupunkien ilmanlaatu, ilmanlaatun varannis. Ja se on myös aika kohtuullisen edullista käyttökustannukset. Joo. No, näistä muista käyttövoimista, kuten sähköstä ja kaasusta, en osaa täsmälleen sanoa, että miten se hintakehitys menee. Tietysti nestemäisessä täytyy muistaa, että siellä kerätään valtiolle varaa, niin heillä on fiskaalit verot siellä. Ja valtio tulee keräämään ne veronsa tavalla tai toisella valtion omiin tarpeisiin. Me ollaan pikemminkin pyritty katsomaan sitä, että mikä on itse sen tuotteen tai energian kustannus suhteutettuna sitten toisiin energiamuotoihin. Nyt jos katsotaan etanolia, etanoli on tällä hetkellä edullisin biopolttoainemuoto. Se on käytännössä bensiinihintainen tuote. Nyt ST1:llä me ollaan luvattu, ja uskallan tässä luvata sen niin yleisölle, että me pidetään E85 aina edullisempana käyttäjälle kuin bensalla ajaminen. Ja siitä me ollaan pidetty 10 vuotta, ja ei nähdä syytä, miksi ei voitaisi sitä tehdä jatkossakin. Kiitos. Kiitos ja, tästä. Joo, ole hyvä. Nyt sitten, mutta kun me ei päästä etanolilla kuin pikkasen matkaa eteenpäin, koska E10, eli bensan polttoainestandardi rajoittaa maksimissaan sen 10% tilavuudessa, ja E85 ei kasva, koska uusia autoja ei ole. Jonkin verran toki niitä konvertoidaan, ja kiitos kaikille konvertoijille, mutta se ei ole tavallaan, se on pienen pieni ratkaisu, jolloin kaikki tämä kasvava niin kuin bioenergiaosuus tullaan sitten tekemään tämmöisellä uusiutuvalla HVO-dieselillä. Ja siellä se tällä hetkellä se hintalappu on itse asiassa semmoinen 225 euroa per tonni CO2, niin kuin säästettyä CO2, kalliimpi kuin fossiilinen. Eli kyllä näillä niin kuin uusiutuvan energian ratkaisulla on sitten aina joku hintalappu sitten olemassa. Ja vaikka käyttäjälle sähköautoja on ehkä niin kuin käytössä edullisempi, mutta kun otetaan huomioon sitten se koko elinkaari, niin aina näissä kaikissa kustannus mukana. Totta kai kustannus on näin. Mites näetkö, että onko tähän dieselautoskandaaliin, mikä meillä oli Euroopassa, niin tuleeko sen kautta tavallaan mahdollisuus Suomessa käyttää edullisempia dieselautoja biodieselillä jatkossa? Me ilmeisesti nähdään jo nyt jonkin verran näiden käytettyjen dieselautojen tuontia tuolta Euroopasta niin kuin enenevässä määrin, mutta mulla ei ole sitä tilastoja, että tämä perustuu ihan tämmöiseen niin kuin lehtiartikkeleiden lukemiseen. Sara. Joo, voin täydentää tähän, että meillähän vuosittain tuodaan sellainen 30 000 käytettyä autoa Suomeen, joista yli puolet on dieselautoja. Ja tälle vuodelle on ennakoitu, että se tuonti lisääntyy niin, että niitä autoja on noin 40 000 kappaletta. Ja edelleen yli puolet on dieselautoja. Varsinkin tuolta Ruotsista tuodaan tällä hetkellä, kun kruunun kurssi on sopiva. Okei, hyvä lisäys. Erinomaista. Matti? Joo, niin kuin Tero tuossa alkuun totesi, niin kyllä mäkin sitä lähden, että niin kuin jo nyt niin saastuttaja aina maksaa enemmän kuin se, joka saastuttaa vähemmän sillä liikkumisellaan, ja varmasti niin kuin tulevaisuudessa tähän suuntaanhan meidän tätä regulaatiota täytyy pystyä ohjaamaan edelleenkin. Ehkä tässä niin kuin ollaan siinä tilanteessa, että nyt on eletty pari vuosikymmentä tällaista fossiilisilla polttoaineilla suhteellisen edullisen liikkumisen aikaa, ja aletaan olla sen tien päässä. Väistämättä se todennäköisesti tarkoittaa sitä, että jokaiselle tulee lisää kustannuksia sitä liikkumisesta jatkossa, että me päästään sinne aina sinne hiilineutraalille tasolle asti liikkumisessa. Ja tietysti sitten pitää olla fiksuja siinä, että millä tavalla me se tehdään, ja hakea niitä mahdollisimman kustannustehokkaita ratkaisuja. Ja väistämättä varmaan päästään tässä keskustelussakin sinne näihin toimenpiteisiin tässä myöhemmin, mutta kaikki
nämä, mitä tässäkin pöydän ääressä on edustettuna ja muitakin, niin me tarvitaan siihen palettiin. Mutta olisi syytä tehdä niitä ratkaisuja sillä tavalla, että me ensinnä edistetään niitä kaikkein kustannustehokkaimpia ratkaisuja. Ja tosiaan omalta osalta nyt pystyn kertomaan biokaasusta ja sen käytöstä liikennepolttoaineena. Ja tuolla seinän takana on biokaasukäyttöinen, metaanikäyttöinen Skoda Octavia esillä, mitä voi käydä ihmettelemässä, ja sen hinta on käytännössä ihan sama kuin bensiiniversio kaupasta ostettuna, ja siihen päälle saa huomattavasti halvemman polttoaineen, kokonaan suomalaisen uusiutuvan 100-prosenttisen polttoaineen halvemmalla kuin sen fossiilisen verrokin. Eli kyllä siinä on niin mun mielestä ainakin niin valtavan hieno arvolupaus. Tietysti veropolitiikalla ja erilaisilla regulaatioilla ja ohjauksellahan tätä tullaan tulevaisuudessa ohjaamaan, mihinkä ne kustannukset asettuu. Ja näihinkin kysymyksiin varmaan kohta päästään. Niin, ehkä sieltä voitaisiin liikenne- ja viestintäministeriön puolesta jo pikkasen avata tätä tulevaa kehitystä. Ja mahtavaa muuten, että päästiin jo pikkasen enemmän sinne oman jutun kehumiseen, niin erittäin hyvä, koska täällä ollaan kuitenkin tekemässä sitä, että tavallaan pois fossiilisista kohti vähäpäästöisiä tai joukkoliikennettä ja niin edelleen. Mutta niin, miten se veroasia? No, mä en valitettavasti usko, että liikkuminen tästä halpenisi, päinvastoin, niin kyllä kalliimpaa suuntaa varmasti joudutaan menemään sekä fossiilisten osalta, mutta myös sähkön ja kaasun osalta ja muiden biopolttoaineiden osalta ihan sen takia, että no, fossiilisten osalta hinta nousee, koska niistä fossiilisista pitäisi päästä eroon. Mutta sitten taas, koska valtio todellakin tarvii ne verotuottonsa, niin mistä se sitten liikenteessä ne ottaa? No, se ottaa niistä vaihtoehtoisista käyttövoimista. En ole siis valtiovarainministeriöstä, mutta näin mä veikkaan, että tulee tapahtumaan. Mutta se, mikä on hyvä puoli, niin on varmaan se, että kyllä mä uskon, että kuitenkin ne vaihtoehtoiset käyttövoimat säilyy halvempana kuin se fossiilinen. Tai jos niin kuin valtiolla on yhtään järkeä, niin näinhän siinä pitäisi tehdä. Mutta vielä täytyy sanoa tuohon liikkumisen hintaan ja kuljettamisen hintaan, että mulla oli hirveän suuri ylläri joskus. Takavuosina meillä oli liikenteessä tällaisia vapaaehtoisia energiatehokkuussopimuksia kuljetusyritysten kanssa. Ja siellä aika nihkeä oli se kiinnostus tähän niin kuin sopimustoimintaan liittymiseksi ja niin kuin sen polttoaineen säästämiseksi ja sitä kautta niin kuin kuljetuskustannusten pienentämiseksi. Ja toi Tampereen teknillinen yliopisto silloin teetti sellaisen kyselyn, tai teki kyselyn, jossa katsottiin, että kuinka moni kuljetusalan yrityksistä ylipäätään seuraa sitä omaa polttoaineen kulutusta ja sitä kustannusta. 10% ei seurannut ollenkaan. Ja kolmannes oli sellaisia, jotka pisti sen niin kuin dieselin sen tankatun määrän niin kuin ruutupaperille ja työn hanskalokeroon. Että tämän verran kiinnosti, vaikka sitä aina sanotaan, että se on kaikkein suurin kuluerä sillä kuljetusyrityksellä. Minusta se kuvaa hyvin sitä, että kyllä liikkuminen on ollut Suomessa hirvittävän halpaa. Mutta jos vielä saan sanoa tähän, että mitä nyt jatkossa tapahtuu ja kun sai itseään kehua, niin, tai omaa organisaatiotaan kehua, niin meillä on siis liikenne- ja viestintäministeriössä käynnissä tällainen ilmastopoliittinen työryhmä, joka miettii keinoja, millä liikenteen päästö pitäisi kokonaan poistaa vuoteen 2045 mennessä. Ja siinä yhteydessä tosiaan yksi varmaan tällainen ihan kantava teema on nimenomaan se, että siis fossiilisista pitää päästä eroon 2045 mennessä. Ja miten se käytännössä toteutetaan, niin kyllä se hinta on yksi, mikä siellä tulee olemaan niissä ehdotuksissa mukana. Että joulukuussa ilmestyy loppuraportti.